Oppitunti 1. Harkittavat ominaisuudet. Huomenta Anna, ehdottomasti. Onko jotain muuta ominaisuutta, jota meidän pitäisi harkita projektissa? Hei John, kyllä. Meidän pitäisi myös ajatella käyttäjien saavutettavuutta. Se on hieno pointti. On tärkeää, että kaikilla käyttäjillä on pääsy. Täsmälleen. Haluamme varmistaa, että kaikki voivat hyötyä siitä. Mitä erityisiä esteettömyysominaisuuksia ehdotat? Ominaisuudet, kuten tekstistä puheeksi ja muokattavat käyttöliittymät, voivat vaikuttaa asiaan. Pidän näistä ideoista. Ne parantavat käyttökokemusta merkittävästi. Täysin. Meidän pitäisi myös kerätä palautetta mahdollisilta käyttäjiltä. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Käyttäjän panos on korvaamaton parantamisen kannalta. Ehdottomasti. Se auttaa meitä luomaan tehokkaamman ratkaisun. Oppitunti 2. Uusien paikkojen tutkiminen. Hei Anna, hei. Oletko innoissasi matkastasi? Hei John, kyllä. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin ja kulttuureihin. Se on upeaa. Mikä on ensimmäinen paikka, johon aiot vierailla? Aion käydä historiallisissa kohteissa, ne ovat aina kiehtovia. Hieno valinta. Historialla on paljon opetettavaa menneisyydestä. Täsmälleen. Haluan myös kokeilla paikallisia ruokia ollessani siellä. Se on upea idea. Ruoka on niin tärkeä osa kulttuuria. Täysin. Rakastan uusien makujen ja ruokien löytämistä. Minä myös. Se lisää matkustamisen seikkailua. Varmasti. Jokainen matka on mahdollisuus luoda kestäviä muistoja. Oppitunti 3. Eduskuntakäsittelyt. Hei Anna, kuulin, että talo pitäisi kutsua tänään ennen tämänpäiväisen menettelyn päättymistä. Hei John, kyllä, se on oikein. On tärkeää, että jäsenet kokoontuvat ja keskustelevat tärkeimmistä asioista. Mitä aiheita luulet olevan esityslistalla? Uskon, että he käsittelevät joitain kiireellisiä lakeja ja yhteisön huolenaiheita. Tuossa on järkeä. Luuletko, että tulee kiihkeitä keskusteluja? Se on aivan mahdollista. Asiat herättävät usein jäsenten keskuudessa erilaisia näkemyksiä. Nautin näiden keskustelujen seuraamisesta, ne voivat olla varsin valaisevia. Täysin. Ne todella esittelevät demokraattista prosessia käytännössä. Ja milloin keskustelujen jälkeen arvelette talon lykkäyksen olevan? Yleensä se ilmoitetaan istunnon lopussa, mutta se voi vaihdella. Oppitunti 4. Piirtämisen taito. Morning Anna, kynien avulla voit luoda hienoja yksityiskohtia taideteoksiisi. Hei John, minäkin pidän siitä. Ne tarjoavat tarkkuutta, jota muut työkalut eivät usein pysty saavuttamaan. Täsmälleen. Millaisia piirustuksia pidät tekemisestä? Pidän muotokuvien luonnostelusta, tunteiden vangitseminen ilmeillä kiehtoo minua. Se kuulostaa upealta. Oletko koskaan kokeillut värikynien käyttöä? Kyllä, minulla on. Ne tuovat luonnoksiini eloisan vaikutuksen. Uskon, että he voivat herättää piirustuksesi henkiin. Pidätkö niistä enemmän kuin grafiittia? Riippuu haluamastani efektistä, mutta värikynät ovat ehdottomasti hauskoja käyttää. Näen sen. Onko sinulla suosikkimerkkiä, jota suosittelet? Pidän todella Prismacolorista, niissä on runsaasti pigmenttejä ja ne sekoittuvat kauniisti. Oppitunti 5. Vapaa-ajan ottaminen.
Hei Anna, kokonainen vapaapäivä voi olla joskus kaksiteräinen miekka. Hei John, se on totta. Vaikka on hienoa rentoutua, menetät myös mahdollisuuden ansaita enemmän rahaa. Täsmälleen. Työn ja lepon tasapainottaminen on hyvinvoinnille tärkeää. Kyllä, ja on tärkeää suunnitella vapaapäivät viisaasti hyötyjen maksimoimiseksi. Onko sinulla strategioita ottaaksesi vapaa-ajastasi kaiken irti? Pidän ajasta toimintaa, joka virkistää minua, kuten vaellusta tai lukemista. Se kuulostaa virkistävältä. Pidän usein kiinni harrastuksista, jotka jätän laiminlyömään kiireisinä viikkoina. Se on hieno suunnitelma. Harrastuksiin osallistuminen voi olla erittäin antoisaa. Samaa mieltä. Se on tapa latautua ennen töihin paluuta. Täysin. Tämän tasapainon löytäminen on avain onneen. Oppitunti 6. Pääsiäisperinteet. Aamuanna, perinteen mukaan pääsiäispupu on maaginen kani, joka vierailee lasten luona. Hei John, kyllä. Se on niin ihastuttava perinne, joka lisää jännitystä lomaan. Mikä mielestäsi tekee pääsiäispupusta niin erityisen? Uskon, että ajatus yllätyksestä ja ilosta vangitsee lapset. Ehdottomasti. Piilotettujen munien metsästys on aina täynnä hauskaa. Täsmälleen. Ja värikkäät munat symboloivat uutta alkua ja kevättä. Oletko koskaan osallistunut pääsiäismunien metsästykseen? Kyllä, minulla on. Se oli ikimuistoinen kokemus täynnä naurua ja iloa. Se kuulostaa upealta. Pidän siitä, kuinka perinteet tuovat ihmiset yhteen. Täysin. Ne luovat kestäviä muistoja ja yhteisöllisyyden tunnetta. Oppitunti 7. Harjoitteluistunnot. Hei Anna, olen kuullut, että harjoitukset kestävät yleensä 30–45 minuuttia. Hei John, juuri niin. Se on hallittavissa oleva aika useimmille ihmisille. Minkä tyyppisistä harjoituksista pidät tuona aikana? Nautin korkean intensiteetin intervalliharjoittelusta, se on tehokasta ja toimivaa. Se kuulostaa haastavalta. Onko sinun mielestäsi helppoa pysyä motivoituneena? Joskus se voi olla vaikeaa, mutta tavoitteiden asettaminen auttaa keskittymään. Olen samaa mieltä. Selkeillä tavoitteilla on suuri merkitys. Täsmälleen. Lisäksi rakastan edistymiseni seurantaa nähdäkseni parannuksia. Se on loistava strategia. Voi olla erittäin palkitsevaa nähdä kasvusi. Täysin. Se rohkaisee sinua jatkamaan rajojen ylittämistä. Oppitunti 8. Hautajaisjärjestelyt. Hei Anna, tiesitkö, että hautajaisiin kuuluu yleensä erilaisia palveluita? Hei John, kyllä. Se on juhlallinen tilaisuus ja monet asiat on järjestettävä. Täsmälleen. Seremonian lisäksi hautatontti on yleensä ostettava erikseen. Se on oikein. On tärkeää suunnitella tällaisia järjestelyjä etukäteen. Luuletko, että ihmiset jättävät usein huomiotta nämä yksityiskohdat? Uskon niin, se on vaikea aihe ja monet eivät halua ajatella sitä. Totta, mutta kaiken järjestäminen voi helpottaa läheisten taakkaa. Täysin. Se varmistaa, että vainajan toiveita kunnioitetaan asianmukaisesti. Mikä on mielestäsi tärkein asia hautajaisten suunnittelussa? Mielestäni palvelun personointi vastaamaan henkilön elämää on ratkaisevan tärkeää. Oppitunti 9. Toimien kohdistaminen arvojen kanssa.
Huomenta Anna, olen viime aikoina pohtinut arvojani mukauttaakseni tekoni niiden kanssa. Hei John, hienoa. Itsereflektio on tehokas työkalu henkilökohtaiseen kasvuun. Täsmälleen. Se auttaa ymmärtämään, mikä meille on todella tärkeää. Oletko huomannut erityisiä muutoksia käyttäytymisessäsi tämän aloittamisen jälkeen? Kyllä, olen tullut tietoisemmaksi päätöksissäni ja vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Se on upeaa. Mindfulness voi johtaa merkityksellisempiin ihmissuhteisiin. Olen samaa mieltä. Se rohkaisee toiminnassamme aitoutta. Täysin. Mitä menetelmiä käytät itsetutkiskeluun? Kirjoitan usein ajatukseni ja tunteeni päiväkirjaan saadakseni selvyyttä. Se kuulostaa tehokkaalta. Kirjoittaminen voi auttaa järjestämään ja käsittelemään tunteita. Oppitunti 10. Asuehdotuksia. Hei Anna, tarvitsen todella uuden asun tuleviin juhliin. Onko ehdotuksia? Hei John, minkä tyyppiset juhlat ovat? Se voi auttaa rajaamaan vaihtoehtoja. Se on puolimuodollinen kokoontuminen, joten haluan jotain tyylikästä mutta mukavaa. Entäpä kiva blazeri raikkaan paidan ja räätälöityjen housujen kanssa? Se kuulostaa täydelliseltä. Onko sinulla värisuosituksia? Mielestäni laivastonsininen tai hiilenharmaa näyttäisivät teräviltä ja hienostuneilta. Rakastan noita värejä. Entä lisävarusteet? Mukava kello ja kenties taskuneliö voisivat lisätä kivan vaikutuksen. Hienoja ideoita. Harkitsen niitä ehdottomasti. Kiitos avustasi. Milloin tahansa. Olen varma, että näytät upealta juhlissa. Oppitunti 11. Pelon voittaminen. Huomenta Anna, pelkään hieman korkeutta. Hei John, älä huoli. Siinä on tukeva kaide, joka pitää sinut turvassa. Se on lohduttavaa. Olen usein hermostunut, kun katson alas korkealta. On täysin normaalia tuntea näin. Oletko kokeillut mitään tekniikoita selviytyäksesi? Joskus hengitän syvään rauhoitellakseni itseäni. Se on hyvä strategia. Hengitykseen keskittyminen voi auttaa vähentämään ahdistusta. Yritän myös häiritä itseäni katsomalla sen sijaan maisemia. Se on loistava lähestymistapa. Tarkennusta siirtämällä voi olla suuri merkitys. Jatkan harjoittelua. Haluan lopulta voittaa tämän pelon. Voit ehdottomasti tehdä sen. Asteittainen altistuminen voi auttaa rakentamaan itseluottamustasi. Oppitunti 12. Kiitospäivän perinteet. Hei Anna, tiesitkö, että kiitospäivän aikana heillä on usein kalkkunaa? Hei John, kyllä. Se on perinteinen ruokalaji, josta monet perheet nauttivat. He syövät myös kurpitsapiirakkaa, joka on mausteella valmistettu makea jälkiruoka. Täsmälleen. Kurpitsapiirakka on monen suosikki lomakaudella. Mikä tekee siitä niin erityisen? Uskon, että se on makujen yhdistelmä ja perhejuhlien lämpö. Se on totta. Se tuo mieleen nostalgisia muistoja monille ihmisille. Varmasti. Onko sinulla erityisiä kiitospäivän perinteitä? Kyllä, jaamme aina ennen ateriaa, mistä olemme kiitollisia. Se on ihana perinne. Se edistää kiitollisuutta ja yhteyttä perheen kesken. Oppitunti 13. Tilan tyhjentäminen. Hei Anna, oletko kokeillut deklutterointia? Se on loistava tapa aloittaa tilasi järjestäminen.
Hei John, kyllä. Huomasin, että järjen purkaminen voi todella tyhjentää myös mieleni. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon enemmän tilaa sinulla on, kun poistat tarpeettomat tavarat. Olen samaa mieltä. Mitä menetelmiä käytät, kun purat? Menen yleensä huone kerrallaan ja päätän, mitä pidän tai lahjoitan. Se on fiksu lähestymistapa. Onko sinulla tälle erityistä aikaa? Yritän omistaa viikonlopun, se tuntuu hallittavammalta niin. Tuossa on järkeä. Mitä teet tunteellisilla esineillä? Säilytän muutaman, mutta valokuvaan muita säilyttääkseni muiston ilman sotkua. Se on hieno idea. Sen avulla voit vaalia muistia viemättä tilaa. Oppitunti 14. Uuden kodin tutkiminen. Huomenta Anna, jos menet etuovesta ja käännyt oikealle, näet olohuoneen. Hei John, olen innoissani nähdessäni sen. Miten kuvailisit olohuonetta? Se on erittäin suuri ja täynnä luonnonvaloa suurista ikkunoista. Se kuulostaa ihanalta. Onko se kalustettu vai pitääkö ostaa huonekaluja? Se on enimmäkseen tyhjä, joten minun on hankittava tilaan sopivia kappaleita. Oletko miettinyt huonekalujen värimaailmaa? Harkitsen neutraaleja sävyjä pitääkseni sen kodikkaana, mutta tyylikkäänä. Se on viisas valinta. Neutraalit värit voivat tehdä huoneesta tilavamman. Täsmälleen. Lisäksi ne on helppo varustaa värikkäällä sisustuksella. En malta odottaa, että näen, kuinka kaikki yhdistyy. Oppitunti 15. Kodin sisustuksen budjetointi. Hei Anna, löysin upean sohvan, joka sopii täydellisesti olohuoneeseeni. Hei John, se on upeaa. Kuinka paljon se maksaa? Se on $100, mikä on mielestäni kohtuullinen laatuun nähden. Se kuulostaa hyvältä sopimukselta. Onko se budjettisi sisällä? Kyllä, sen pitäisi sopia hyvin ilman, että minun talouttani venytetään. Budjetti on aina viisasta pitää kiinni uutta paikkaa kalustettaessa. Täysin. Haluan välttää tarpeettomia velkoja luodessaan tilaani. Viisas ajattelu. Oletko löytänyt muita kiinnostavia kohteita? Katson myös joitain koristetyynyjä lisätäkseni väriä. Se on hieno idea. Asusteet voivat todella muuttaa huoneen. Oppitunti 16. Matkavakuutuksia koskevat näkökohdat. Huomenta Anna, pitäisikö minun harkita matkavakuutusta tälle matkalle? Hei John, kyllä, se on hyvä idea. Matkavakuutus voi suojata sinua odottamattomilta ongelmilta. Millaisia tilanteita se yleensä kattaa? Se kattaa yleensä matkan peruutukset, lääketieteelliset hätätilanteet ja kadonneet matkatavarat. Se kuulostaa olennaiselta. Oletko koskaan joutunut käyttämään matkavakuutusta? Onneksi en ole, mutta se antoi minulle mielenrauhan matkoillani. Voin nähdä, kuinka se lohduttaisi. Onko sinulla ensisijainen vakuutusyhtiö? Vertailen yleensä muutamia vaihtoehtoja löytääkseni parhaan kattavuuden ja hinnat. Se on fiksua. Minun on tutkittava joitain palveluntarjoajia ennen matkaani. Ehdottomasti. Kannattaa varata aikaa varmistaaksesi, että olet suojattu. Oppitunti 17. Hotellikustannukset. Hei Anna, löysin hotellin, josta pidän, mutta siitä veloitetaan ylimääräinen $50 per yö. Hei John, tämä kuulostaa järkevältä hyvälle hotellille.
Mitä mukavuuksia se tarjoaa? Se sisältää aamiaisen ja ilmaisen wifiän. Mikä on mukava bonus? Näillä eduilla voi olla suuri ero. Onko se kätevä sijainti? Kyllä, se on lähellä nähtävyyksiä, joissa haluan käydä. Se on hienoa. Oletko jo varannut oleskelusi? Ei vielä, haluan ensin päättää matkapäiväni. Älykäs liike. Joustavuus voi auttaa sinua löytämään parempia tarjouksia. Täsmälleen. Pidän sen mielessäni suunnitellessani. Olen varma, että löydät upean tarjouksen matkallesi. Oppitunti 18. Laajennusten pyytäminen. Hei Anna, mietin projektini määräaikaa. Entä 2 viikon jatko? Hei John, kuulostaa järkevältä. Mitä tekisit sillä ylimääräisellä ajalla? Voisin parantaa tutkimustani ja tarkentaa esitystäni. Se on hieno suunnitelma. Oletko puhunut asiasta esimiehesi kanssa? Ei vielä, mutta uskon, että he ymmärtävät. Kannattaa kysyä. Hyvin valmisteltu projekti erottuu aina joukosta. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että suoritan parhaani työni. Se on kiitettävä asenne. Milloin aiot lähestyä heitä? Kirjoitan sähköpostin tänään ja lähetän sen iltapäivällä. Hyvä idea. Selkeä viestintä on näissä tilanteissa avainasemassa. Oppitunti 19. Essentials-tarvikkeiden ostaminen. Huomenta Anna, minun on täytettävä joitain välttämättömiä tavaroita. Tietysti, mitä erityisesti tarvitset? Tarvitsen lisää shampoota, hoitoainetta ja vartalopesua. Kuulostaa hyvältä listalta. Onko jotain merkkejä, joista pidät? Käytän yleensä luonnontuotteita, ne ovat hellävaraisempia iholleni. Älykäs valinta. Oletko viime aikoina löytänyt uusia merkkejä? Kyllä, kokeilin äskettäin tuotemerkkiä, joka käyttää luomuainesosia, ja rakastan sitä. Se on hienoa. Olen kuullut luomutuotteista hyvää. He todella vaikuttavat. Entä sinä? Etsin vain jotain edullista, mutta tehokasta. Siellä on paljon vaihtoehtoja, löydät jotain sopivaa. Oppitunti 20. Pysy positiivisena. Hei Anna, se on ollut vähän haastavaa viime aikoina, mutta yritän pysyä positiivisena. Hei John, tämä on hyvä ajattelutapa. Mitä haasteita kohtaat? Työ on ollut melko vaativaa, ja tunnen itseni hieman ylivoimaiseksi. Ymmärrän sen. Miten hallitset stressiäsi? Yritän pitää lyhyitä taukoja ja harjoitella mindfulness-tekniikoita. Siitä on apua. Mindfulness voi todella puhdistaa mielesi. Kyllä, se auttaa minua keskittymään uudelleen ja saamaan energiani takaisin. Oletko harkinnut harrastuksia stressin pakoon? Olen ajatellut maalaamista uudelleen, se rentouttaa aina. Se kuulostaa upealta. Luovat kanavat sopivat erinomaisesti stressin lievitykseen. Oppitunti 21. Tavoitteen löytäminen. Huomenta Anna, minulla on ehkä ollut kova tauko äskettäin, mutta minulla on hirveän paljon elettävää. Hei John, ihailen sinnikkyyttäsi. Mikä pitää sinut motivoituneena? Perheeni ja ystäväni ovat suurin tukijärjestelmäni. Se on upeaa. Vahvat ihmissuhteet voivat todella auttaa vaikeina aikoina. Ne muistuttavat minua kaikista elämän hyvistä asioista.
Täsmälleen. Keskittyminen positiivisiin on erittäin tärkeää mielenterveyden kannalta. Asetin myös itselleni pieniä tavoitteita pysyäkseni keskittyneenä. Se on fiksu lähestymistapa. Pienten tavoitteiden saavuttaminen voi lisätä itseluottamustasi. Kyllä, pienistäkin saavutuksista tuntuu hyvältä juhlia. Täysin. Jokainen askel eteenpäin on tunnustuksen arvoinen. Oppitunti 22. Perheyhteydet. Hei Anna, puhutaan siitä, kenen kanssa olet sukua. Yleensä siellä on äiti ja... Hei John, kyllä, myös isä. Minulla on myös 2 sisarusta. Se on mukavaa. Tuletko kaikki hyvin toimeen? Meillä on. Nautimme yhdessäolosta, etenkin lomien aikana. Se kuulostaa ihanalta. Perhetapaamiset voivat olla niin hauskoja. He ovat. Jaamme usein tarinoita ja luomme uusia muistoja. Mikä on perheesi suosikkiperinne? Rakastan vuotuista peliltaamme, se tuo kaikki yhteen. Kuulostaa hurjalta. Mielestäni perheen perinteet ovat niin tärkeitä. Olen samaa mieltä. Ne vahvistavat siteitämme ja luovat kestäviä muistoja. Oppitunti 23. Korujen valmistusohjeet. Hei Anna, olen aikonut etsiä korujen valmistusohjeita. Hei John, tämä on hyvä neuvo. Oletko tehnyt koruja aiemmin? En todellakaan, mutta olen innokas oppimaan. Kuinka kauan yleensä kestää saada perusasiat alas? Se riippuu, mutta monet opetusohjelmat voivat saada sinut alkuun muutamassa tunnissa. Kuulostaa hallittavalta. Minkä tyyppisten korujen tekemisestä olet kiinnostunut? Haluaisin luoda yksinkertaisia rannekoruja ja kaulakoruja. Onpa kauniita valintoja. Onko sinulla mielessäsi erityisiä materiaaleja? Luulen, että aloitan helmillä ja langalla, koska ne ovat melko aloittelijaystävällisiä. Hyvä idea. Helmet voivat tarjota paljon erilaisia ja värejä. Täsmälleen. Olen innoissani nähdessäni, mitä voin luoda. Oppitunti 24. Legends of Niagara Falls. Huomenta Anna, tiesitkö, että Niagaran putouksiin liittyy monia legendoja ja tarinoita? Hei John, kyllä. Olen kuullut, että siitä on olemassa kiehtovia tarinoita. Eräs legenda kertoo naisesta, joka uhrasi itsensä kansansa puolesta. Se on kiehtovaa. Se lisää putouksiin mystiikkakerroksen. Täysin. Jokainen tarina parantaa paikan kauneutta, eikö niin? Ehdottomasti. Se saa sinut arvostamaan luonnon ihmeitä entistä enemmän. Oletko koskaan käynyt Niagaran putouksilla? Ei vielä, mutta se on bucket-listallani. Haluan kokea sen suuruuden. Tulet rakastamaan sitä. Ääni ja näky ovat todella unohtumattomia. Voin vain kuvitella. Varmistan, että opin legendoista ennen kuin lähden. Oppitunti 25. Kiire ovesta ulos. Hei Anna, valitettavasti minulla ei ollut aikaa aamiaiselle tänään. Minun piti kiirehtiä ovesta ulos töihin. Hei John, harmi. Aamiaisen puuttuminen voi olla vaikeaa. Tiedän. Tunnen oloni yleensä hieman laimeaksi ilman sitä. Oletko miettinyt nopeita aamiaisvaihtoehtoja kiireisiin aamuihin? Minulla on. Smoothieet tai yön kauraa näyttävät käteviltä. Ne ovat loistavia valintoja. Ne ovat molemmat ravitsevia ja helppoja valmistaa. Täsmälleen. Yritän suunnitella ensi kerralla.
Suunnittelulla voi olla suuri ero aamurutiiniasi. Varmasti. Otan tavoitteeksi olla järjestelmällisempi. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Tunnet olosi paremmaksi koko päivän. Oppitunti 26. Vesiturvallisuus. Huomenta Anna, menen matalaan veteen, mutta alan paniikkiin, kun vesi nousee rintaani korkeammalle. Hei John, ymmärrän sen. Monet ihmiset tuntevat ahdistusta syvässä vedessä. Se on vain pelko, jota en voi karistaa. En pidä tunteesta, kun en voi koskea pohjaan. Se on täysin normaalia. Oletko harkinnut uimatunteja? Luulen, että se voisi auttaa. Uinnista lisää oppiminen saattaa lisätä itseluottamustani. Ehdottomasti. Se on loistava tapa kehittää taitojasi ja mukavuuttasi. Tutkin sitä. Haluan nauttia vedestä ilman pelkoa. Se on upea tavoite. Vesi voi olla niin virkistävää ja hauskaa, kun tunnet olosi turvalliseksi. Oppitunti 27. Uintitapahtumat. Hei Anna, 8. syyskuuta yöllä sää selkeni ja uimarit astuivat veteen ennen puolta yötä. Hei John, kuulostaa jännittävältä tapahtumalta. Oliko se kisa? Kyllä, se oli yöuintikilpailu. Tunnelma oli sähköinen. Voin vain kuvitella. Yöuinnin täytyy olla melkoinen kokemus. Se todella on. Veteen heijastuvat valot luovat maagisen tunnelman. Se kuulostaa kauniilta. Osallistuitko kilpailuun? Minä tein. Se oli haastavaa, mutta innostavaa. Ihailen rohkeuttasi. Kilpaileminen näissä olosuhteissa on vaikuttavaa. Kiitos. Se työnsi minut rajoihini, mutta rakastin jokaista hetkeä. Se on upeaa. Haluaisin nähdä yöuintitapahtuman joskus. Oppitunti 28. Muotivalinnat. Hei Anna, teimme molemmat tänään hyviä valintoja asumme kanssa. Hei John, olen samaa mieltä. Pidän siitä, että meillä on samanlainen maku muodissa. On mielenkiintoista, kuinka tyylimme täydentävät toisiaan. Mikä inspiroi ilmettäsi? Halusin jotain mukavaa, mutta tyylikästä, joten valitsin tämän mekon. Se on loistava valinta. Kävin tänään tekemässä rento, mutta kiillotettu look. Sopii sulle hyvin. Mietitkö usein asuvalintojasi? Ehdottomasti. Uskon, että hyvin pukeutuminen voi lisätä itseluottamusta. Täysin. Se heijastaa myös persoonallisuuttamme ja luovuuttamme. Oletko koskaan ajatellut jakaa muotivinkkesi verkossa? Minulla on. Voisi olla hauskaa innostaa muita, joilla on samanlainen maku. Oppitunti 29. Luottamuksen rakentaminen. Huomenta Anna, uskon, että voimme vahvistaa tiimityötämme olemalla läpinäkyviä, luotettavia ja toisiamme tukevia. Hei John, tämä on vankka lähestymistapa. Avoimuus rakentaa luottamusta kaikissa suhteissa. Täsmälleen. Kun jaamme ajatuksemme avoimesti, se rohkaisee yhteistyöhön. Ja luotettavuus tarkoittaa, että muut voivat luottaa meihin tarvittaessa. Oikein. Se luo turvallisuuden tunnetta tiimissä. Myös tuki on ratkaisevan tärkeää, se auttaa kaikkia tuntemaan olonsa arvostetuiksi ja motivoituneiksi. Oletko huomannut erityisiä tapoja parantaa tiimimme tukea? Kyllä, säännölliset sisäänkirjautumiset voivat auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin. Se on hieno idea. Ehdotan sitä seuraavassa kokouksessamme.
Odotan innolla kaikkien ajatuksia aiheesta. Oppitunti 30. Ajanhallinta. Hei Anna, olen miettinyt kuinka hallita työtaakkaani paremmin. Hei John, se on tärkeää. Mitä strategioita harkitset? Mielestäni on tärkeää delegoida tehtäviä tehokkaasti. Täysin. Delegointi auttaa jakamaan työtaakkaa ja voimaannuttamaan muita. Minun on myös opittava sanomaan ei joskus välttääkseni loppuun palamisen. Se on tärkeä taito. Itsehoidon priorisoinnin tulee aina olla etusijalla. Kyllä, ajan omistaminen itselleni on erittäin tärkeää hyvinvoinnilleni. Oletko asettanut rajoja auttamaan sitä? Olen alkanut, varsinkin työajan jälkeen. Se on hieno askel. On tärkeää latautua. Oppitunti 31. Markkinointistrategiat. Huomenta Anna, voitko suositella hyviä markkinointistrategioita? Hei John, sosiaalisen median markkinointi on nykyään varsin tehokasta. Olen kuullut sen. Mitkä alustat ovat mielestäsi hyödyllisimpiä? Instagram ja Facebook ovat tehokkaita visuaalisen sisällön kannalta. Tuossa on järkeä. Sitoutuminen on avainasemassa näillä alustoilla. Täsmälleen. Johdonmukainen julkaiseminen voi auttaa rakentamaan uskollisen yleisön. Oletko kokeillut erityisiä strategioita, jotka toimivat hyvin? Kyllä, olen käyttänyt kohdistettuja mainoksia tavoittaakseni laajemman yleisön onnistuneesti. Se on kiehtovaa. Otan sen huomioon seuraavassa kampanjassani. Ehdottomasti. Erilaisten lähestymistapojen kokeileminen voi tuottaa hyviä tuloksia. Oppitunti 32. Haastattelun valmistelu. Hei Anna, opitko haastattelua varten, joka meillä on ensi viikolla? Hei John, kyllä. Kävin läpi yleisiä kysymyksiä ja harjoittelin vastauksiani. Se on fiksua. Uskon, että konkreettisten esimerkkien laatiminen auttaa meitä erottumaan joukosta. Täysin. Taitojen havainnollistaminen tosielämän esimerkeillä on ratkaisevan tärkeää. Oletko harjoitellut kenenkään kanssa? Tein valehaastattelun ystäväni kanssa ja se oli todella hyödyllistä. Se on hieno idea. Voisin kokeilla sitäkin ennen varsinaista haastattelua. Se voi lisätä itseluottamustasi ja auttaa sinua tarkentamaan vastauksiasi. Olen samaa mieltä. Tunnen olevani jo valmiimpi. Se on henki. Pärjäämme hyvin yhdessä. Oppitunti 33. Kanadan kartoitus. Hei Anna, sain juuri päätökseen historiaprojektin, jossa minun piti tehdä Kanadan kartta, jossa oli kaavioita, jotka näyttävät kaikkien suurten jokien reitit. Hei John, kuulostaa kiehtovalta. Miten löysit tutkimusprosessin? Se oli aika mielenkiintoista. Opin paljon Kanadan maantiedosta ja historiasta. Se on hienoa. Oletko lisännyt karttaasi tiettyjä maamerkkejä? Kyllä, korostin myös kansallispuistoja ja historiallisia kohteita. Näiden lisäysten on saatava kartta näyttämään eloisalta ja informatiiviselta. Täsmälleen. Halusin varmistaa, että se on sekä opettavainen että visuaalisesti houkutteleva. Miten päätit, mihin reitteihin keskityt? Priorisoin ne, joilla oli merkittävä rooli kaupassa ja etsinnässä. Se on fiksu valinta. Se lisää syvyyttä projektiisi. Oppitunti 34. Ainutlaatuisia ruokia matkoilla. Huomenta Anna,
oletko koskaan maistanut mitään ainutlaatuisia ruokia matkoillasi? Hei John, ehdottomasti. Kerran Japanissa minulla oli herkullisin ramen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä teki siitä niin erityisen? Liemi oli rikasta ja maukasta ja nuudelit keitettiin täydellisesti. Pidän siitä, että jokaisella alueella on oma käänne perinteisiin ruokiin. Täsmälleen. Japanissa kokeilin myös sushia, joka tehtiin juuri edessäni. Tuore sushi on aivan erilainen kokemus. Nautitko siitä? Kyllä, se oli uskomatonta. Tuoreus teki kaiken eron. Voin vain kuvitella. Mitä muita maita olet etsinyt ruokaa varten? Italiassa oli parhaita pastaa, jota olen koskaan maistanut. Oppitunti 35. Eurooppalaiset kilpailut. Hei Anna, tiesitkö, että Euroopan maat kilpailivat keskenään yrittäessään olla mantereen tehokkain maa? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka historialliset kilpailut muovasivat nykyaikaista Eurooppaa. Täsmälleen. Kilpailu resursseista ja alueesta oli kovaa. Se vaikutti ehdottomasti poliittisiin liittoutumiin ja konflikteihin läpi historian. Saitko opintojen aikana tietää erityisistä sodista? Napoleonin sodat olivat erityisen tärkeitä voimadynamiikassa. Se on totta. Niillä oli pysyviä vaikutuksia Euroopan politiikkaan. On mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä tapahtumat vaikuttavat suhteisiin vielä tänä päivänä. Varmasti. Historian opetukset ovat tärkeitä ajankohtaisten asioiden ymmärtämiselle. Täysin. Historia auttaa meitä oppimaan menneisyyden virheistä. Oppitunti 36. Käytännön taidot. Huomenta Anna, uskon, että käytännön taidot ovat yhtä tärkeitä kuin teoreettinen tieto. Hei John, ehdottomasti. Ne tarjoavat todellisia sovelluksia oppimillemme. Täsmälleen. Taidot, kuten ruoanlaitto tai budjetointi, ovat välttämättömiä jokapäiväisessä elämässä. Ne antavat riippumattomuuden ja itseluottamuksen tunteen, eikö niin? Kyllä, käytännön taitojen hallitseminen voi olla uskomattoman voimaannuttavaa. Oletko käynyt kursseilla parantaaksesi käytännön taitojasi? Kävin äskettäin ruoanlaittokurssilla, ja se oli niin hauskaa. Se kuulostaa nautinnolliselta. Ruoanlaitto on arvokas taito. Se todella on. Olen kokeillut uusia reseptejä kotona. Se on upeaa. Ruoanlaitto voi olla sekä luovaa että terapeuttista. Oppitunti 37. Saavutus. Hei Anna, mielestäni käytännön taitojen kehittäminen tuo onnistumisen tunteen. Hei John, olen täysin samaa mieltä. On palkitsevaa nähdä edistystä. Uuden oppiminen voi lisätä itseluottamustamme, eikö niin? Täsmälleen. Jokainen pieni virstanpylväs lisää yleistä kasvuamme. Oletko kokenut sitä missään viimeaikaisissa projekteissasi? Kyllä, tee se itse projektin loppuun saattaminen tuntui uskomattomalta. Rakastin nähdä lopputuloksen. Se on upeaa. On tyydyttävää luoda jotain omin käsin. Se todella on. Se antaa ylpeyden ja saavutuksen tunteen. Jatkan ehdottomasti uusien taitojen etsimistä pitääkseni sen tunteen elossa. Se on hieno ajattelutapa. Jatkuva oppiminen on niin tärkeää. Oppitunti 38. Ruoanlaittoaineet. Huomenta Anna, keräsin kaikki ainekset, joita tarvitsin reseptiini.
Hei John, hienoa. Mitä aiot kokata? Teen kasvispaistetta. Se on terveellistä ja nopeaa. Se kuulostaa herkulliselta. Ainesosista puheen ollen, onko niillä paljon vaihtoehtoja kaupassa? Kyllä, heillä on laaja valikoima tuoreita vihanneksia ja mausteita. Se on täydellinen. Tuoreilla ainesosilla on suuri ero makuun. Olen samaa mieltä. Pidätkö myös tuoreista raaka-aineista kokkaamisesta? Ehdottomasti. Se on hauskempaa ja palkitsevampaa. Mikä on lempiruokasi, jonka valmistat tuoreista aineksista? Rakastan salaattien tekemistä värikkäistä vihanneksista. Oppitunti 39, tylsää toimintaa. Hei Anna, mietin, kuinka jotkut toiminnot voivat kuulostaa aika tylsiltä. Hei John, olen samaa mieltä. Mitkä toiminnot ovat mielestäsi tylsiä? Joskus tehtävät, kuten tiedostojen järjestäminen, voivat tuntua tylsiltä. Se on totta. Minun on vaikea pysyä motivoituneena näinä aikoina. Täsmälleen. Ystäväni Joan tuli luokseni äskettäin, ja hänen hiuksensa ovat aina upeat. Todella. Onko hänellä vinkkejä hiusten pitämiseen? Kyllä, hän jakoi hienoja huusten hoitorutiineja, joista voi olla apua. Haluaisin kuulla ne. On aina mukavaa oppia uusia kauneusvinkkejä. Varmasti. Ehkä voisimme joskus pitää huusten hoitopäivän yhdessä. Se kuulostaa hauskalta. Olen aina valmis kokeilemaan tyylejä. Oppitunti 40, jogurtti ja juusto. Huomenta Anna, onko meillä vielä jogurttia jääkaapissa? Hei John, kyllä, meillä on jogurttia jäljellä. Hienoa. Entä välipalaksi jogurtti tai juusto? Jogurtti kuulostaa hyvältä. Se on terveellistä ja virkistävää. Voisimme lisätä siihen hedelmiä lisämakua varten. Se on loistava idea. Tuoreet hedelmät tekevät jogurtista entistä paremman. Mitä hedelmiä tykkäät sekoittaa joukkoon? Rakastan marjojen lisäämistä, ne ovat makeita ja ravitsevia. Marjat ovat täydellisiä. Voisin lisätä granolaa rapeaksi. Se kuulostaa herkulliselta. Valmistetaan se yhdessä. Oppitunti 41, live-pelit. Hei Anna, oletko koskaan käynyt live-pelissä? Hei John, kyllä. Olen käynyt muutamissa NBA-otteluissa ja ne olivat jännittäviä. Se on mahtavaa. Tunnelman on oltava sähköinen. Se todella on. Väkijoukon energia tekee siitä unohtumattoman. Oliko sinulla suosikkipeliä, johon menit? Kyllä, oli yksi pudotuspelipeli, joka oli uskomattoman intensiivinen. Voin kuvitella. Voittiko joukkueesi? He tekivät. Se oli niin ikimuistoinen kokemus. Haluaisin joskus osallistua live-peliin, se näyttää hurjalta. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on kokemus, jota et unohda. Oppitunti 42, vierailu urheilukaupassa. Hei Anna, minä myös. Käydään urheilukaupassa, heillä on kaikki mitä tarvitsemme. Hei John, kuulostaa suunnitelmalta. Mitä toivot löytäväsi? Etsin uusia juoksukenkiä. Vanhat ovat kuluneet. Tarvitsen uuden joogamaton. Se, joka minulla on liian liukas. Se on tärkeää tasapainon kannalta. Pidätkö jostain tietystä merkistä? Olen kuullut hienoja asioita Liformesta.
Niiden matot ovat erittäin kestäviä. Täytyypä tarkistaa ne. Käytän yleensä asiksia juoksukenkien kanssa. Asics on varma valinta. Ne tarjoavat hyvän tuen pitkillä matkoilla. Täsmälleen. Liitytkö kanssani kokeilemaan varusteita? Tietenkin. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Voimme jakaa havaintojamme. Oppitunti 43, vaihtoehtojen tutkiminen. Huomenta Anna, kuulostaa suunnitelmalta. Tutkitaan erilaisia vaihtoehtoja matkallemme. Hei John, kyllä. On hauskaa jakaa havaintojamme myöhemmin. Miten keräät mieluiten tietoa suunnittelua tehdessäsi? Etsin yleensä netistä arvosteluja ja suosituksia. Se on fiksua. Tykkään lukea matkablogeja henkilökohtaisten kokemusten vuoksi. Blogit voivat olla todella oivaltavia. Oletko löytänyt viime aikoina hyviä? Kyllä, törmäsin piilotettuihin helmiin Euroopassa. Se kuulostaa kiehtovalta. Niistä kuulisin mielelläni lisää. Voimme keskustella siitä kahvilla suunnitelmien mukaan. Täydellinen. Odotan innolla, mitä voimme löytää yhdessä. Oppitunti 44, korruptiokysymykset. Hei Anna, oletko kuullut, että korruptio on vakava ongelma monissa maissa? Hei John, kyllä, se on hälyttävää. Korruptiota on useita erilaisia, eikö niin? Täsmälleen. Lahjonta ja kavallus ovat yleisimpiä. Ja ne voivat todella vahingoittaa yleisön luottamusta hallitukseen. Oikein. Mitkä ovat mielestäsi tehokkaita tapoja torjua sitä? Avoimuus ja vastuullisuus ovat tärkeitä askeleita. Olen samaa mieltä. Myös kansalaisten oikeuksista kertominen voi auttaa. Kyllä. Valtuutetut kansalaiset ovat ratkaisevan tärkeitä korruption torjunnassa. Se on monimutkainen ongelma, mutta jokainen yritys on tärkeä. Täysin. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti muutosta. Oppitunti 45, matkasuunnitelmat. Huomenta Anna, oletko tehnyt matkasuunnitelmia lähiaikoina? Hei John, kyllä. Itse asiassa suunnittelen matkaa Italiaan ensi kuussa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Missä kaupungeissa aiot vierailla? Haluan tutustua Roomaan, Firenzeen ja Venetsiaan. Ne ovat kaikki kauniita paikkoja. Mistä olet eniten innoissasi? En malta odottaa nähdäkseni taidetta ja arkkitehtuuria, erityisesti kolosseumia. Kolossium on henkeä salpaava. Aiotteko kokeilla paikallisia ruokia? Ehdottomasti. Odotan innolla aitoa pastaa ja gelatoa. Se kuulostaa herkulliselta. Sinun on jaettava kokemuksesi, kun palaat. Aion. Olen varma, että siitä tulee unohtumaton seikkailu. Oppitunti 46, luontoterapia. Hei Anna, voisin käyttää luontoterapiaa tämän kiireisen viikon jälkeen. Hei John, minä myös. Ulkona oleminen voi olla niin virkistävää. Mitä jos suunnittelemme vaellusmatkan tälle viikonlopulle? Se kuulostaa mahtavalta idealta. Onko sinulla jokin tietty reitti mielessä? Ajattelin järven lähellä olevaa. On kaunista tähän aikaan vuodesta. Rakastan sitä polkua. Näkymät ovat upeat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Täsmälleen. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Voimme kutsua myös ystäviä. Se tekisi siitä hauskempaa. Tehdään suunnitelma. Kyllä.
Tutkin logistiikkaa, ja voimme viimeistellä sen. Täydellinen. Odotan sitä jo innolla. Oppitunti 47. Tehodynamiikan ymmärtäminen. Hei Anna, on tärkeää olla eristämättä itseämme vallan todellisuuksista. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Voiman dynamiikan ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Täsmälleen. Miten uskot, että voimme pysyä ajan tasalla näistä todellisuuksista? Keskusteleminen ja eri näkökulmien lukeminen voi auttaa. Se on hyvä pointti. Meidän ei pitäisi vetäytyä menneisyyttämme koskevan sentimentaalisuuden gettoon. Kyllä. On elintärkeää oppia historiasta joutumatta sen ansaan. Miten tämä tietoisuus voi mielestäsi vaikuttaa toimintaamme? Se voi motivoida meitä puolustamaan positiivista muutosta yhteisöissämme. Täysin. Valtuutetut yksilöt voivat haastaa epäoikeudenmukaisuudet tehokkaasti. Tämä tietoisuus on avainasemassa tasa-arvoisemman yhteiskunnan edistämisessä. Oppitunti 48. Uusien asiakkaiden houkutteleminen. Huomenta Anna, oletko yrittänyt tarjota alennuksia houkutellaksesi uusia asiakkaita? Hei John, kyllä. Alennukset voivat olla tehokas strategia myynnin lisäämiseen. Millaiset alennukset ovat mielestäsi houkuttelevimpia? Prosenttiosuus kokonaisostosta toimii usein hyvin. Se on totta. BOGO-tarjoukset, osta 1, hanki 1, ovat myös suosittuja. Ehdottomasti. Ne luovat kiireen tunteen ja rohkaisevat ostamaan. Oletko huomannut, että asiakkaiden käyttäytyminen muuttuu, kun alennuksia tarjotaan? Kyllä, ihmiset tutkivat todennäköisemmin uusia tuotteita nähdessään alennuksia. Se on hieno havainto. Se voi johtaa myös asiakasuskollisuuteen. Täsmälleen. Tyytyväiset asiakkaat palaavat usein ostamaan enemmän. Oppitunti 49. Nostalgiset nuket. Hei Anna, kun olin vauva, sain räsynuken. Hei John, kuulostaa söpöltä. Oliko se sinulle erityinen nukke? Kyllä, se oli hyvin tavallinen pieni nukke, mutta sillä oli paljon tunteellista arvoa. Ymmärrän. Joskus yksinkertaisuus pitää sisällään eniten muistoja. Täsmälleen. Onko sinulla rakkaita leluja lapsuudestasi? Minulla oli täytetty karhu, jonka otin kaikkialle. Se oli paras ystäväni. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka lelut voivat muokata varhaisia kokemuksiamme. Kyllä. Ne edustavat usein mukavuutta ja turvallisuutta lapsuuden aikana. Luulen, että siksi arvostamme niitä esineitä myös aikuisina. Täysin. Ne muistuttavat meitä elämämme yksinkertaisista ajoista. Oppitunti 50. Kasvava itsenäisyys. Huomenta Anna, kypsäksi ja itsenäiseksi ihmiseksi tuleminen on välttämätöntä. Hei John, olen samaa mieltä. Se on matka, joka vaatii tukea muilta. Täsmälleen. Kiitän kaikkia niitä, jotka osallistuivat kehitykseeni. Se on hyvä tunne. Kiitollisuus on tärkeää kasvussamme. Kyllä. Miten luulet suhteemme muokkaavan itsenäisyyttämme? Ne tarjoavat perustan luottamukselle ja rohkaisulle tutkimiseen. Se on totta. Tukevat ihmissuhteet voivat herättää luottamusta. Kyllä. He voivat myös opettaa meille arvokkaita elämäntunteja matkan varrella. Uskon, että se on olennainen osa kasvamista. Täysin. Jokainen kokemus muokkaa sitä, keiksi meistä tulee.
Oppitunti 51, Camping Essentials. Hei Anna, etsin makuupussia, kannettavaa liesiä ja otsalamppua. Hei John, nämä ovat upeita leirintävälineitä. Suunnitteletko matkaa? Kyllä, lähden viikonloppumatkalle telttailemaan ystävien kanssa. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko jo valinnut leirintäalueen? Harkitsemme kansallispuistoa. Maisemat siellä ovat kauniit. Hieno valinta. Onko sinulla kaikki varusteesi valmiina? Melkein. Sinun tarvitsee vain poimia muutama esine, kuten liesi ja otsalamppu. On tärkeää, että sinulla on luotettavat varusteet mukavan kokemuksen takaamiseksi. Ehdottomasti. Haluan varmistaa, että kaikki ovat turvassa ja nauttivat matkasta. Se on hieno ajattelutapa. Ennakkosuunnittelu tekee kaiken eron. Oppitunti 52, kotitekoisten luomusten ilo. Hei Anna, ja on palkitsevaa maistaa omia kotitekoisia luomuksiasi. Hei John, ehdottomasti. Ruoanlaitto tyhjästä on jotain erityistä. Mikä on lempiruokasi, jota teet kotona? Rakastan leivän leipomista. Tuoksu täyttää koko talon. Se kuulostaa ihanalta. Nautin pastan valmistamisesta, se on niin hauska prosessi. Kotitekoinen pasta on parasta. Onko sinulla salainen ainesosa? Lisään yleensä ripaus muskottipähkinää ainutlaatuisen maun saavuttamiseksi. Se on fiksua. Käytän joskus yrttejä puutarhastani. Tuoreet yrtit todella kohottavat ruokaa. Oletko kokeillut tehdä jälkiruokia? Kyllä, tein äskettäin suklaakakun, joka oli hitti kokoontumisessa. Kuulostaa herkulliselta. Leipominen voi olla myös niin terapeuttista. Ehdottomasti. Se on loistava tapa ilmaista luovuutta keittiössä. Oppitunti 53, Pohjois-Amerikan kuolema ja hautauskäytännöt. Huomenta Anna, oletko koskaan ajatellut kuinka useimmat ihmiset Pohjois-Amerikassa kuolevat? Hei John, kyllä, tämä on raskas aihe, mutta tärkeä keskustelun aihe. Monet valitsevat perinteiset hautaukset, mutta polttohautaus on yleistymässä. Se on totta. Polttohautaus tarjoaa usein yksinkertaisemman ja kustannustehokkaamman vaihtoehdon. Oletko huomannut kulttuurisia eroja hautauskäytännöissä? Täysin. Joissakin kulttuureissa on monimutkaisia seremonioita vainajan kunniaksi. On kiehtovaa, kuinka tavat voivat vaihdella suuresti. Mikä mielestäsi muokkaa näitä käytäntöjä? Historialla, uskonnolla ja henkilökohtaisella uskomuksella on kaikilla merkittävä rooli. Täsmälleen. On tärkeää ymmärtää ja kunnioittaa näitä eroja. Kyllä, se auttaa meitä arvostamaan menetyksiä käsittelevämme monimuotoisuutta. Oppitunti 54, Kanadan valuutta. Hei Anna, oletko kuullut nimistä, joita käytämme kolikoissamme? Hei John, kyllä. On hassua, että kutsumme $1 kolikoitamme looneiksi. Oikein. Ja $2 kolikoita kutsutaan jetoniesiksi. Mikä omituinen nimitys? Rakastan sitä. Se lisää luonnetta valuuttaamme. Käytätkö niitä usein? En enää niin paljon, mutta muistan keränneeni niitä lapsena. Kolikoiden kerääminen voi olla hauskaa. Jokaisella on oma tarinansa. Täysin. Oletko koskaan tutkinut niiden takana olevaa historiaa? Kyllä, joillakin kolikoilla on ainutlaatuisia malleja, jotka heijastavat kanadalaista perintöä. Se on kiehtovaa. Se on loistava tapa oppia kulttuuristamme.
Varmasti. Valuutta voi kertoa meille niin paljon kansakunnan identiteetistä. Oppitunti 55 kuntosalimaksut. Huomenta Anna, mahtavaa nähdä niin monia kuntotunteja saatavilla. Hei John, kyllä. Olen utelias, onko kurssille liittymisestä maksu? Ei, kaikki kuntoilutunnit ovat täydentäviä yhteisökeskuksessamme. Se on upeaa. Se kannustaa enemmän ihmisiä osallistumaan. Täsmälleen. Ilmaiset tunnit voivat edistää yhteisöllisyyden tunnetta. Oletko kokeillut mitään luokkia? Olen harrastanut joogaa ja zumbaa. Molemmat on niin hauskoja. Hienolta nuo kuulostaa. Haluaisin liittyä kanssasi zumbatunnille. Se olisi mahtavaa. Energia näissä luokissa on tarttuvaa. Kyllä. Lisäksi se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja tavata uusia ihmisiä. Oppitunti 56, ostoskokemukset. Hei Anna, viimeksi kun olin ostoskeskuksessa, huomasin niin monia uusia kauppoja. Hei John, oliko sinulla mielessäsi tiettyjä myymälöitä? Näin uuden putiikin, joka on erikoistunut käsintehtyihin koruihin. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Rakastan ainutlaatuisia, käsityönä tehtyjä esineitä. Sama täällä. Paikallisten käsityöläisten tukemisessa on jotain erityistä. Täysin. Oletko löytänyt piilotettuja helmiä ostoskeskuksesta? Kyllä, siellä on hieno kauppa, joka myy ympäristöystävällisiä tuotteita. Se on upeaa. On aina mukavaa tehdä ostoksia kestävästi. Se tekee shoppailusta merkityksellisemmän, eikö niin? Kyllä, minusta tuntuu hyvältä, kun tiedän, että minulla on positiivinen vaikutus. Oppitunti 57, ruoanlaiton ilo. Hei Anna, kuulostaa herkulliselta. Lisään ne ostoslistalleni. Hei John, mitä aiot kokata? Ajattelen kasvispaistin ja kotitekoisen kastikkeen tekemistä. Tuo kuulostaa herkulliselta. Mitä vihanneksia haluat sisällyttää? Rakastan paprikaa, parsakaalia ja herneitä niiden rapeuden vuoksi. Hienoja valintoja. Oletko harkinnut mausteiden lisäämistä? Kyllä, lisään yleensä valkosipulia ja inkivääriä lisäpotkua varten. Nuo maut parantavat ruokaa niin hyvin. Nautitko ruoanlaitosta usein? Kyllä minä. On terapeuttista ja palkitsevaa luoda jotain tyhjästä. Olen samaa mieltä. Lisäksi aterioiden jakaminen ystävien kanssa tekee siitä vielä paremman. Oppitunti 58, oppimisen haasteet. Huomenta Anna, onko sinun vaikea oppia itse? Hei John, se voi olla toisinaan haastavaa, mutta yritän pysyä motivoituneena. Se on tärkeää. Mitä strategioita käytät keskittyäksesi? Asetin pieniä, saavutettavissa olevia tavoitteita seuratakseni edistymistäni. Se on fiksu lähestymistapa. Haetko apua myös muilta? Kyllä, liityn usein opintoryhmiin, ne tarjoavat suurta tukea. Yhteistyö voi todella parantaa ymmärrystä. Oletko löytänyt hyödyllisiä resursseja? Täysin. Verkko-opetusohjelmat ja foorumit ovat korvaamattomia oppimisen kannalta. Olen samaa mieltä. Ne tarjoavat erilaisia näkökulmia ja selityksiä. On jännittävää oppia erilaisilta ihmisiltä ja kokemuksilta. Oppitunti 59, vintage-muotitrendit. Hei Anna, oletko huomannut kuinka vintage-muoti tekee paluun viime aikoina? Hei John, kyllä.
On kiehtovaa, kuinka trendit palaavat tyyliin. Tiedän. 70- ja 90-luvun tuotteet ovat erityisen suosittuja nykyään. Täysin. Säästökaupat kukoistavat tämän trendin ansiosta. Onko sinulla vintage-suosikkityyli, jota haluat käyttää? Pidän boheemista lookista, jossa on virtaavat mekot ja kerroksiset asusteet. Se kuulostaa kauniilta. Minua kiinnostavat retrograafiset teepaidat ja denimtakit. Nämä ovat klassisia valintoja. Vintage-kappaleet kertovat usein tarinan. Täsmälleen. Se on kuin pukeutuisi historiaan. Lisäksi on kestävää käyttää vanhoja vaatteita uudelleen.